kopioon. Älä sano, et se ohi on. Ihan hirvittävästi. Osa on jopa sanonut, että yhtäkkiä tästä tuli lihajengi, ja he ei ole ihan täysin varmoja, minkälaisia tuntemuksia kyseinen asia heissä herättää. Joku tuli myös kertomaan, että vegetaristina ei ole varma, että voiko enää kokea kuuluvansa tähän jengiin, jos tästä nyt tuli lihajengi. Ja ehkä sympaattisin hetki oli, kun joku äijä kertoi DM:ssä, että on pettynyt tähän asiaan, koska on aina referoinut minua kavereilleen esimerkkinä siitä, että myös kasvisruokavaliolla saa hyviä tuloksia salilla. Ja tämä lämmitti mieltä ja huvitti samaan aikaan. Yhtäkkiä en ole ihmisten mielestä enää natu, siirryin pahojen puolelle. Nyt mä en tiedä, miltä ammattikehonrakentajista tuntuu, kun paljastuu, että ne piikittääkin testoon. Kaikki ne odotukset kannettavana lopulta musertuu ja luopuu rehellisistä keinoista. Suonissa virtaa yhtäkkiä kana, katsotaan miten käy. Moni on muuten tullut kertomaan, että miten mä oon täysin väärässä myös siinä, että mä rupesin syömään tätä kanaa proteiinin takia. Moni on tietysti myös tullut kertomaan siitä, miten mä olen oikeassa. Kaikki on aina jotain mieltä. Mutta muistakaahan aina, että se on loppujen lopuksi jokaisen oma asia, miten sitä paljon elämässä laittaa järjestykseen. Ja tämä on tuntunut kyllä helpommalta tavalta. Mulle henkilökohtaisesti saahan ne päivittäiset rotkut huiviin, ainakin tälleen. Podcasti perseeseen nyt. Holy shit!